Moi! Ja nyt me siis pelataan Brawl Starsia. Ja no, mä hoidan eri haasteita. Että juu. Ja siis meillä on niinku onnenpyörä, joka päättää päivän. Siis ei päivän kuin nämä haasteet. Voin näyttää sen onnenpyörän. Tässä on meidän spingi ja no pyörä on aika haaste. Toivottavasti ei mitään tyhmää. Siis no. Pelaa rähinäpalloa. Just. No nyt pelataan rähinäpalloa. Siis mun lempipeli on tässä niinku yksi peliselkkaus ehdottomasti. Varmaan aika moneen. Mutta no. Koska siinä kukaan ei voi niinku sun tiimikaverit niinku napata vasta sun nenää ja sit sillä niinku. No. Nyt mennään rähinäpalloa. Ei se muu auta. Tämmönen joukkue. Ja voitto. Voitto siitä pelistä. Eiköhän mennä seuraavaan haasteeseen. No niin, seuraava haaste. Mä poistin sieltä siis rähinäpallon, koska no sehän tuli jo. Hei, mä käytän mäkin aina varustetta. No, eiköhän se auta kuin vaan tehdä. No niin, siis jos mä en edes vahingossakaan käytä varustetta, niin mä tiedän joku semmoisen rivapäivällä varustetta. No ei, koska muuten tää haaste olisi aivan huijausta. Niin, mutta on semmosia, jolla oli varmaan parhain. Eli Amber. Tää on muuta tää ei oo haaste edes. Ja niin mä saan vihdoin viimein valita pelin. Myös vastustanut. Siinä oli jo. Ja no. Nähdään lopussa. No ei yhtälläkään. No mä voin välttää vielä pelin. Koska no. Oikeesti Leon. Tuu tänne. Koska mun taisi aivan huijausta. Koska mulle että voisi tarkistaa, että pelasinko mä oikeesti silleen, että mä en tarvitse käyttänyt varustetta, joten joo, mennään spingi haastepyörään. Mä otin sen äskeisen haasteen pois, koska no, se tuli jo. Tää ei oo mäkeä. Tää oli varmaan helpoin haaste. Tyyli. Joten. No niin, nyt otetaan joku semmonen reväpää, jolla on hyperlataus. Hyperlataus. Sitä metsästetään, sitä reväpäätä. Voisiko nyt olla tällä kertaa vaikka, no, aika paha. No ei ollutkaan, koska mä löysin jo, Seli. Tästä. No. Mä vaan toivon, että tänne tulee huonot vastustajat. Mä niin toivon, koska, no. Mäkin käytän aina hyperlataustani, joo. Nyt mä tein tämänkin kuvan, koska no muuten että voi tarkistaa, että huijaaks mä. Se sen tuli. Oikeesti. Bye Hanki. Moikkariko? Oikeesti. Hak.
täältä lähteä. Bye bye. En mä nyt tosta mihinkään mäkeen lähtenyt, mutta no. Mä en halua nyt kuolla, koska tää on aika iso remäpää. Siis tarkoitan pokaaleille. Ei. Outs. Ei. Niin pitikö mennä leikkimään sillä? No, ainakin minusta 0. Mennään seuraavaan. Täällä on hirveästi haastetta jäljellä. Täällä on 1, 2, 3 ja 4. Koska yhdellä värillä on ja yhtä väriä on 2 ja yhdellä värillä on vaan 1. Haaste, niin joo. Katsotaan mikä tulee. Pelaa rareelämää päällä. Just. Laitetaan täällä joku rare sitten. Tonne ei saada mennä. Eikä tänne. Niin pysytään vaan tässä. Tässä täällä on siis korjausherra Rapuk. Voi näköä tonne. Toi asu. En oikein tiiä. No tätä, koska no. Joo, tää on aika hieno. Yksin selkkaus. Juu, mennään sinne. Myös vastustajat. Ja kuoltiin. Mulla on joku epätuuri päivä tänään. Ja siis mä kuolin Kenshille. Eli jos et tiedä kuka on Kenshi, niin siis se on tämä.